Kaiser, sing once again with me. Sisä. Pahin eläinlääkäri! Kertokaa ammattinne salat! Mitä kuuluu teidän päivienne rattoon? Sulkeudun suosioonne. No kuule, tänään mä kävin tuolla maatilalla vähän siementämässä ja mä otin siinä samalla noin salmonella-näytteet. Illalla mun on pienellään vastaanotto, sinne tulee semmonen sokeritautinen Marsu tänne. Herra eläinlääketiede, kertokaa köyhälle, mitä tapahtuu pieneläin vastaanotolla! No kuule, pääasiassahan siellä käy koiria ja kissoja ja kaneja ja nyt tänään sitten illalla tehdään sille Marsulle niin sokerirasitustesti ja sitten se polkee tunnin tossa hiirenpyörässä. Herra Jumala taivaan ja maan päällä, te olette jonkinasteinen nero! Kiusaatte jyrsijöitä! Varaja, osta tästä hieno lintu työpöydälles. Jää nyt se kahla ja rauhaa! Herra Kaisnikossa suhisee, kertokaa lisää toimenkuvastanne! No, kuule aika yleistä on kissojen sterilointi, että kollit rauhoitetaan sillä, että niiltä otetaan kivet pois. Herra kaikenkarvaiset ystäväni, eikö tuollaista toimenpidettä kutsutakin kastraatioksi? No harvemmin kyllä eläinten tapauksissa. Katsokaa tätä kirjaa! Onko kastraatilaulaja Farinellin tarina teille tuttu? Farinelli? En tunne kyllä miestä. Herra lemmikkien hautuumaa Pet Sematary. Farinelli oli kastraatilauluperinteen viimeinen mohikaani. Heija. Hän niitti mainetta kauniilla ja kirkkalla äänellään. Viime vuosina olen huomannut, että koloratuurini on laskenut yli tertsin. Olen tehnyt ratkaisuni. Minkähän tyyppisen ratkaisu? Voinko mä olla jotenkin avuksiin? Haluan päästä takaisin laulamaan ylääänisarjoja. Vai on nää ollut vielä kaiken lisäksi tiellä? Turhat kapistukset unohtuvat aina lauteiden väliin. No teillä on sitten aika harvat lauteet. Ja viime kesänä takeltuivat laiturin rakoon juuri kun lähdin vesihiihtämään. Jaa, no mahtaa napsahtaa aika lujaa. Täällä on mennään melkomoiset vitjat lepää tuossa pöydällä. Mitä luulette, herra eläinsuojelija, Mr. Greenpeace? Voinko saavuttaa sen kuulakkaan äänen, jolla niitin suosiota iltamissa? Haluan Farinelliksi! Aivan varmasti, kun revitään nää nahariekaleet vielä täältä pois ja pannaan toi haava tosta kiinni. Eiköhän se ääni rupee siitä kirkastua. Mitä te puljaatte? Lopetetaan tältä päivältä. Illalla on kuoroharjoitus. Pumppaas tolla vähän raitista ilmaa niihin tyhjiin kasseihin, niin tulee mukavampi olla. Hei, koska muuten se tulee se amerikkalainen kirurgi? 21 tuntia, 6 minuuttia ja sekunti päälle! Ja mies on täällä! Otatko kässärin pois, niin päästään eteenpäin. Kärsäkäs, hei! Kärsäkäs on tossa... Antanut pojalle lähteä jo kuoroon täältä. Katohan siinä kärsäkkää oliivit. Eihän se mitään huomaa. Kyllähän putoo komeasti. Se on hyvä. Perhana mä juon ton marinaadin tosta vielä.